Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Onpa ihana nähdä taas tätä namimussukoita näin viikon tauon jälkeen. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas vihdoin puhutaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla meikä mandoliini makas koronassa sängyn pohjalla, joten ei valitettavasti tullut jaksoa, mutta tänään on ilmeisesti asiaa niin kuin senkin viikon edestä. Ja mä en ole millään muotoa oikeastaan ollut markkinoilla mukana tässä. Mä oon sen verran eilen kattonut graafeja, että nyt ollaan taas SP500 puolella 200 liukuvan päällä. Sen takia mulla on vihreä paita. Ja mä ainakin haluaisin tietää, että mitä markkinoilla on nyt tässä 2 viikon aikana oikeastaan tapahtunut, ja varmaan myös katsojatkin haluaa tietää. Joo, tosiaan markkinat on selkeästi rauhoittunut pikkasen, liikkeet on pikkasen pienentynyt siitä villistä heilunasta, mitä me nähtiin tuossa alkuvuoden aikana. Ollaan oikeastaan pikkuhiljaa hitaasti valuttu edelleenkin ylöspäin, ja kuten sanoit, niin ollaan niin kuin teknisesti noustu taas niin kuin mahdolliseen nousutrendiin tuolla markkinoilla. Eli markkinat on selkeästi rauhoittunut. Ollaan nähty, että toi Venäjän aloittama sota Ukrainassa on jäänyt vähän niin kuin taka-alalle. Se ei ole niin kuin vaikuttanut tuon päivittäiseen heiluntaan, vaikka se uutisvirta edelleenkin on ollut aika aktiivista siltä suunnalta. Se on ollut tosi ikävää, se on mennyt huonompaan suuntaan ehkä jopa osittain, mutta silti se ei tunnu vaikuttavan tällä hetkellä tuonne niin kuin osakemarkkinoille. Et siinä mielessä markkinat on niin kuin monella tapaa yllättävänkin positiivisesti reagoinut tässä viime aikoina, vaikka tuntuu, että makrokuva on kääntymässä paljon negatiivisempaan suuntaan. Ja oikeastaan mä ajattelin tänään, että voitaisiin pikkasen niin kuin, syventyä siihen makrokuvaan, koska tuo makrokuva keskipitkällä ja pidemmälläkin aikavälillä on pikkasen muuttunut tässä viime aikoina, etenkin tämän sotatilanteen takia. Lähdetään liikkeelle siitä, että missä se markkina huitelee oikein tällä hetkellä. Ja SP500 kuukausigraafit tällä hetkellä, koska kuukausi on just vaihtunut, niin voidaan tarkastella pitkästä aikaa myös sitä. Eli 3 viimeisintä kuukautta on saanut tämmöisen todella mehukkaan näköisen hännän tuonne alapuolelle, mikä kertoo siis ostopaineesta, niin kuin täällä TC:ssä on usein puhuttu. Ja jos me katsotaan tätä graafia ylipäätään, niin yleensä silloin, kun ollaan saatu tämmöisiä ostopaineista kertovia häntiä notti kynttilöiden alle, niin ainakin tässä lähihistoriassa, niin ne on yleensä kielineet siitä, että saadaan jonkinnäköinen pomppu. Pomput ei välttämättä ollut isoja, mutta joka tapauksessa jonkinnäköinen nousu olisi tulossa. Voiko sanoa, että teknisesti tarkasteltuna tämä graafi näyttää erittäinkin härkämäiseltä. Että jos mietitään vaikka, että me nähtäisiin tämän tyyppinen graafi vaikka päivägraafeilla, niin tämä on ehdottomasti niin kuin tosi hyvän näköinen nousutrendi, mahdollinen ostopaikka justiinsa tässä käsillä. Että justiinsa toi viime kuukauden kynttilä, ihan oppikirjamainen ostopaineesta kertova kynttilä, ja vielä se, että tuossa on periaatteessa 3 kynttilää, joissa on kaikissa toistunut tuo selkeä pitkä häntä tuolla alapuolella. Se on kertonut siitä ostopaineesta, ja vaikka tämmöinenkin kynttilämuodostelma voi tietysti feilata ja voidaan mennä alemmaksi, niin todennäköisyydet tämmöisen kynttilämuodostelman jälkeen huomattavasti korkeammat sille, että nähdään nousevia hintoja jatkossa seuraavien kuukausien aikana. Ja se ei tarkoita, että välttämättä joka kuukausi mennään tästä eteenpäin, ylöspäin. Voidaan saada semmoisia kynttilöitä, että hetken aikaa heilutaan näillä samoilla tasoilla, mutta käytännössä tämmöinen niin kynttilämuodostelma ei ainakaan missään nimessä ole niin kuin negatiivinen signaali tuolta markkinoilta, että periaatteessa vaikuttaa siltä, että markkinoilla olisi kuitenkin mahdollisesti haluja mennä vielä ylöspäin tästä, kun tarkastellaan tätä kuukausigraafiin. Ja jos siirrytään tänne päivägraafin puolelle, niin tosiaan ei tämäkään näytä teknisesti yhtään huonolta. Eli tosiaan tämä tosi vahva nousu, mikä nähtiin tuolta Venäjän hyökkäyspäivän pohjista 24. päivä helmikuuta, ja sieltä ollaan pohjista tultu jo tuommoinen 13% täällä SP500 puolella, niin nähdään, että tämä tekninen kuva alkaa kääntymään koko ajan positiivisempaan päin. Eli tultiin tosiaankin vahvasti tuonne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, ja nämä lyhyemmät keskiarvot, eli 50 ja 20, on molemmat kääntynyt jo ylöspäin. Ja tässä oikeastaan nähdään, että seuraavien päivien aikana toi 20 EMA nousee tuohon 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, ja sitten alkaa niin kuin tuomaan entisestään niin kuin teknistä vahvuutta tähän graafiin. Ja etenkin jos tässä hetken aikaa markkina menee vaikka sivuttain
pikkasen ylöspäin, pikkasen alaspäin, niin tämä vaan niin kuin vahvistuu periaatteessa tämä graafi koko ajan, kun nuo liukuvat keskiarvot lähtee nousuun tuolta 200 keskiarvon alapuolelta ylöspäin. Eli vaikea olla millään tavalla negatiivinen tällä hetkellä, kun katsotaan pelkästään tuota kurssigraafia. Vaikka tuo SP500 onkin jo kivunut tuonne 2 huntin yläpuolelle, niin Nasse ei ole vielä oikein päässyt sinne. Sehän taitaa olla vielä vähän siellä alapuolella. Joo, tosiaankin Nasdaq on oikeastaan tuossa 200 liukuvan keskiarvon kohdalla juuri tällä hetkellä, kun kuvaillaan tiistaina. Ja tämä indeksi on ollut selkeästi heikompi. Tämähän laski yli 20% tuolta huipuista, mitkä tehtiin silloin marraskuun puolella. Ja nyt tämä nousu on tälle puolelle ollut myös tietysti vahvempi ja ollaan noustu nyt jo tuommoinen 18% tuolta pohjista sitten taas ylöspäin. Eli prosenttilasku on siitä hauskaa, että vaikka me laskettiin semmoinen noin 20% alaspäin, niin kohta ollaan noustu se 20% ylöspäin, eikä vielä olla tuolla niin kuin huippujen kohdalla kuitenkaan. Mutta no, niin kuin teknisessä mielessä tosiaan Nasdaq on pikkasen heikompi, vaikka nousu onkin ollut prosentuaalisesti vahvempaa. Ei olla vielä keretty ainakaan tämän 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, eli täällä on niin kuin teknisessä mielessä pikkasen vielä tekemistä, jotta päästäisiin on niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta vähän niin kuin selkeämpään potentiaalisen noustrendiin. Kasvuteknofirmat, missä me ollaan paljon puhuttu täällä TC:ssä, niin nehän on noussut vieläkin rajummin, mitä tämä Nasdaq. Jo niissä yhtiöissä lasku oli paljon vahvempaa kuin noissa pääindekseissä, mutta niin on ollut toi pomppukin. Et tässäkin huomaa, kun katsoo tätä graafia, niin vaikka no niin kuin silmämääräisesti ollaan vielä tosi kaukana edes tuosta niin kuin laskun puolivälistä, niin prosentuaalisesti nämä pomput on niin kuin todella vahvoja. Eli tästähän me paljon puhuttiin tuossa alkuvuoden aikana, että vaikka me oltaisiin tämmöisessä niin kuin pitkäjänteisemmässäkin, pitkäkestoisemmassa karhumarkkinassa, niin ne karhumarkkinarallit on äärimmäisen vahvoja. Ja tosiaan, jos katsotaan arkkia kokonaisuutenaan, niin tämä on noussut 39% tuolta pohjista jo. Ja sitten sieltä löytyy tietysti paljon yhtiöitä, jotka on noussut vielä paljon enemmän kuin se. Voisi käydä paljon erilaisia yhtiöitä läpi, mutta tässä on yksi esimerkki, Blokki, eli tunnettiin aikaisemmin Squarena, niin tämäkin on noussut tuolta pohjilta 80%. Ja tässäkin huomaa, että kun toi osake lähti laskemaan tuolta noin $300, siitä lähti noin 70% arvosta, nähtiin tämmöinen valtava karhumarkkina, mutta nyt ollaan käytössä noustu 80% tuolta pohjilta jo. Ja tässäkin näkee, että vaikka dollarimääräisesti ollaan tosi kaukana vielä tuolta huipuilta, niin kuitenkin prosentuaalisesti ollaan taas saatu nauttia äärimmäisen vahvasta pompusta kyllä tässä niin kuin viimeisen ihan muutaman viikon aikana. Ja sitten meillä löytyy myös semmoinen luokka näitä yhtiöitä, jotka laski mukana tässä kaikkien muiden yhtiöiden mukana. Et esimerkiksi niin kuin hyvä esimerkki tästä on Tesla, joka laski kuitenkin yli 40% tuolta kaikkien aikojen huipuista tuonne helmikuun pohjiin, mutta tämä on taas pompannut tuommoinen 64% tässä ihan viimeisen alle 6 viikon aikana. Mutta tämä yhtiö taas on saavuttamassa niin kuin selkeästi jo näitä vanhoja huippuja täällä. Et niin kuin tässä huomaa sen, että osalla yhtiöistä fundamentit on selkeästi paljon vahvempia kuin noilla toisilla yhtiöillä. Et se, missä Square hinnoiteltiin tällä hetkellä, niin se on niin kaukana huipuista, että sijoittajien näkemys ainakin on niin kuin paljon niin kuin negatiivisempi tämän yhtiön kohdalta, koska ei olla lähelläkään noita aikaisempia huippuja. Tai sitten voidaan ottaa semmoinen näkökulma, että se oli täysin ylihinnoiteltu tuolloin aikaisemmin, sen ei koskaan olisikaan pitänyt olla noin korkealla, kun se kävi. Mutta tässä niinku huomaa, että suuri osa, etenkin näistä niinku isoimmista yhtiöistä, katsotaan sitten Applea tai Teslaa, ne alkaa lähestymään jo noita vanhoja huippuja ja osoittaa selkeää suhteellista vahvuutta. Ja tässä ympäristössä, missä nämä kaikista suurimmat yhtiöt on näin vahvoja. Kaikki niistä on 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella. Kaikki niistä on kaikkien liukuvien keskiarvon yläpuolella. Niin on jotenkin hirveän vaikea ottaa hirveän negatiivista näkemystä tällä hetkellä tuohon markkinaan, kun ne teknisesti on niin vahvoja. No yksi syy siihen varmasti, minkä takia nämä jotkut kasvuteknot on noussutkin näin vahvasti, on varmasti se, että koska tultiin niin kovaa alas, varmaan ainakin joidenkin osalta ollut ylireagointi ja se lasku, niin nyt sitten tavallaan korjataan ylöspäin. Mutta nyt kun tullaan taas kovaa ylöspäin, niin tässähän kasvaa myös koko ajan riski sille, että korjataankin takaisin alaspäin. Joo, tosiaan tämä kulmakerroin, millä ollaan menty ylöspäin, niin on taas niin kuin ollut mullekin yllätys, että en olisi missään nimessä uskonut, että esimerkiksi Tesla näin lyhyessä ajassa on noussut tuon 64% tuolta pohjista, on lisännyt markkina-arvoa 450 miljardia, eli niin kuin 1,5 kertaa Helsingin pörssin kaikkien yhtiöiden markkina-arvo tässä alle 6 viikon aikana. Että tämäkin
tulee taas yllätyksenä, mutta markkina tykkää yllättää molempiin suuntiin, tykkää ylireagoida molempiin suuntiin, mutta niin kuin voisi sanoa, että tämä näin vahva nousu, mitä nyt ollaan nähty, niin tätä on ehkä pakko vähän aikaa tässä sulatella, eli olisi ihan tervettä, että saadaan semmoista sivuttaisliikettä, mutta loppupeleissä se tilanne, mistä tultiin tuolla niin kuin laajemmin markkinan osalta, kun ollaan katsottu sitä, että mitä niin kuin valtaosa niistä yhtiöistä, mitkä on tuolla indekseissä, ehkä siellä niin kuin indeksien alla, niin on tehnyt, että siellä oli se korjausliikkeet vaikka Nasdaq Composite-indeksissä mediaanina yli 40%. Eli ne oli käytännössä niin kuin vahvassa karhumarkkinassa, ja nyt ollaan nähty niin vahvoja nousuja, että yleensä tämmöiset tilanteet on ennemmin edeltänyt semmoisten pidempijaksosten nousumarkkinoiden alkua kuin sitä, että ollaan pelkästään siinä karhumarkkinapompussa. Tämä on ollut nyt niin nopeata ja niin vahvaa tämä nousu, että tämä ei ole myöskään niin kuin ihan perinteinen pelkkä karhumarkkinapomppu, mitä ollaan nähty ja niin kuin nähdään vaikka niin kuin Apple ja Teslan osalta, niin ollaan ennemminkin siellä lähellä niitä kaikkien aikojen huippuja, ja jos tämä nousu jatkuu yhtään ylöspäin, niin ollaan nopeasti siellä kaikkien aikojen huipuissa, eikä missään karhumarkkinassa. Ja aika näppärästi osuu myös tämä kausivaihtelu tähän päälle, eli jos en ihan väärin muista, niin huhtikuu taitaa olla yksi vuoden vahvimpia kuukausia pörssimarkkinoilla. Joo, huhtikuussa tuotot taitaa olla itse asiassa prosentuaalisesti kaikista kovimpia, ja taitaa olla noin 70% huhtikuista, jotka päätyy myös positiivisen puolelle. Siinä mielessä niin kuin kausivaihtelu tukisi kanssa tätä niin kuin positiivisen vireen jatkumista tuolla pörssimarkkinoilla, ja voi tietysti todeta, että tänä vuonna tuo kausivaihtelu ei ole toiminut tähän mennessä niin kuin mitenkään äärimmäisen hyvin, mutta kun tietää tästä viime vuosilta, kun ollaan seurattu tätä samaa graafia, niin aika moni vuosi ainakin jossain määrin seurailee niin kuin tätä kausivaihteluilmiöä ihan selkeästi. Et yleensä nähdään niin kuin tässä vuoden alussa, vuoden lopussa niitä vahvimpia hetkiä markkinalla. Tuossa alkusyksystä yleensä saadaan sitä heikkoutta markkinalla, niin kuin viimekin vuonna saatiin. Et siinä mielessä tämäkin kannattaa kyllä pitää mielessä, ja tämäkin tukee periaatteessa sitä teesiä, mitä markkina nyt on niin kuin viime viikkojen aikana näyttänyt tuosta niin kuin vahvuudestaan. Et siinä mielessä, kun katsoo pelkästään kurssiliikettä, niin tuntuu siltä, että mä en ainakaan halua hirveästi shortata tai taistella näin vahvaa markkinaa vastaan, vaikkakin meillä on tosi paljon kaikkia makrotekijöitä, jotka vaikuttaa siltä, että ollaan ennemminkin lähdössä valumaan kohti taantumaa, niin toi kurssiliike kertoo tällä hetkellä jotain ihan muuta. Ja ainakin niin pitkään, kun pysytään tuon SP500 200 keskiarvon yläpuolella, niin on pakko olla aika niin kuin positiivinen suuntautuminen tuon markkinan suhteen, ei ainakaan lähde shorttaamaan. Et sitten jos markkinan hinnan kautta alkaa näyttää heikkoutta, eli valutaan sinne 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, niin silloin voi lähteä taas miettimään sitä shorttausta uudelleen. Niin kuin tuossa totesit, niin maailmantalouden tilannehan ei tällä hetkellä ole hirveän ruusunen, ja nyt varsinkin tämä sota tuolla Ukrainassa, niin vaikka se onkin tavallaan tämmöinen paikallinen kriisi tällä hetkellä, eikä ole laajentunut tämmöiseksi niin kuin maailmansotatilanteeksi, niin sillä sodalla on silti hirveän kauaskantoisia seurauksia oikeastaan joka suuntaan. Näin on, ja oikeastaan tilanne ei ollut kovin hyvä ennen sotatilaakaan, että oltiin periaatteessa lähdössä sieltä niin kuin koronaelvytyshuippuista laskemaan alaspäin, jos mietitään niin kuin talouskasvua ja tuloskasvua. Et siinä mielessä oltiin jo menossa kohti hidastuvaa talouskasvua, ja nyt tuli vielä tämmöinen iso globaali kriisi, joka niin kuin vaikuttaa selkeästi muun muassa inflaation kautta, näiden tuotannon pullonkaulojen kautta tulee erilaisia toimitusvaikeuksia, niin monella tapaa edelleen hidastavasti tuohon talouskasvuun. Et tässä on tämmöinen arvio, että tämä hidastaisi globaalia bruttokansantuotetta tai sen kasvua 1 prosenttiyksiköllä tämän vuoden osalta, lisäisi inflaatiota 2 prosenttiyksikköä, eli käytännössä siis reaalikasvua vetäisi alas 3 prosenttiyksikköä. Eli niin kuin ihan selkeä vaikutus tällä sodalla on niin kuin globaalissakin mittakaavassa, ja se vaikutus on tietysti huomattavasti suurempi täällä Euroopan mantereella kuin mitä se sitten osuu tuonne Jenkkeihin tai sitten Aasian puolelle. Et siinä mielessä kasvuennusteita vedetään tällä hetkellä alaspäin, ja mikä on mielenkiintoista, että oikeastaan tulosennusteita ei olla hirveästi vielä reivattu alaspäin. Et selkeästi analyytikotkaan ei osaa niin kuin sanoa tällä hetkellä, että mitä oikein niin kuin on tapahtumassa. Et ehkä niin kuin tässä odotetaan, että mitä
yritykset sanoo ja näyttää ensimmäiseltä kvartaalilta tuloksien muodossa, ohjeistuksien muodossa, ja sen jälkeen aletaan sitten niin kuin reivaamaan todennäköisesti alaspäin noita loppuvuoden tulosennusteita, kun saadaan jonkunlaista indikaatioa yrityksiltä, että mitä tuolla oikein tapahtuu. Yksi asia, miten tuo sota vaikuttaa ainakin meihin kaikkiin, on tämä inflaatio ja varsinkin energia- ja ruokapuoli. Luultavasti se tilanne on myös entistä huonompaan suuntaan siinä mielessä, että näitä pakotteita nyt ilmeisesti ollaan entisestään lisäämässä ja nimenomaan tuon energiapuolen suhteen mietitään sitä, että kuinka siitä venäläisestä energiasta päästään irti. Se luultavasti tulee nostamaan huomattavasti vielä tästä nykyisestäkin lisää noita inflaatiolukemia, ja tämä vaikuttaa selkeästi kaikkiin kotitalouksiin. Tämä tulee vähentämään niitä kulutusmahdollisuuksia, laskemaan sitä reaalia ansiota ja sitten vaikuttaa niin kuin, kaikkeen kuluttamiseen oikeastaan niin kuin aika globaalillakin skaalalla. Nyt tosiaankin tähän niin kuin kaikkea vielä, kun lisätään toimintaa, tuolla Kiinassa tapahtuu tällä hetkellä, eli se, miten Kiina taistelee omikronia vastaan, on se, että vedetään täyssulku tuonne talouteen. Shanghais tällä hetkellä ei saa esimerkiksi poistua kotoaan tällä hetkellä. Tämä on käynnissä jo toista viikkoa, siellä tehtaat seisoo, satamat seisoo. Jos tiedetään, että minkälaisessa juntturassa toi niin kuin, globaali logistiikka oli jo ennen tätä Kiinan lockdownia, niin se luultavasti menee taas entisestään sekaisin, mikä entisestään aiheuttaa niitä inflaatiopaineita ja ongelmia yrityksille. Että tässä aletaan niin monella tapaa olemaan aikamoisessa pattitilanteessa, ja kaiken tämän seurauksena taantuman todennäköisyydet on selkeästi nousussa. Eli esimerkiksi CNBC:n kyselyssä jo maaliskuun alussa ekonomistit näki, että euroalue voisi olla 50% todennäköisyydellä taantumassa jo tässä seuraavan 12 kuukauden horisontilla. Eli se taantuma ja se todennäköisyys tuntuu tällä hetkellä selkeästi niin kuin kasvavan, ja se riskit siitä, että valuuttaan taantumaan joko globaalisti tai etenkin euroalueella, niin on selkeästi kasvamaan päin. Ja viime jaksossakin me puhuttiin siitä jenkkien taantumatodennäköisyyksien kasvusta, puhuttiin siitä korkokäyrän kääntymistä toisinpäin, eli sen 2 vuoden koron nousemista 10-vuotisen koron yläpuolelle, ja itse sen jakson kuvaamisen jälkeen näin tapahtui. Eli yleensä se korkokäyrän kääntyminen on signaloinut sitä, että talous kääntyy taantumaan jossain vaiheessa, mutta se yleensä on niin kuin selkeällä viiveellä siitä, kun se korkokäyrä kääntyy, että se viive on yleensä 12 kuukautta, 18 kuukautta, eli ei niin kuin välittömästi. Että sekään ei periaatteessa vielä niin kuin, kerro siitä, että nyt ollaan saman tien menossa taantumaan, vaan että se taantuma todennäköisyydet on niin kuin kasvussa, mutta niin kuin välitöntä vaaraa ei välttämättä ole. Ja viivetten korkokäyrän kääntymisen ja taantuman välillä, niin sehän on yleensä ollut osakemarkkinoille ihan suotuisa aika. Joo, tosiaankin että sehän meitä kiinnostaa, että mitä osakemarkkinat tässä vaiheessa tekee, ei välttämättä se, että ollaanko menossa taantumaan ja milloin välttämättä mennään taantumaan, vaan se, että mitä osakemarkkinat reagoi. Ja tässä tosiaankin näkyy, että miten tämän korkokäyrän kääntymisen jälkeen on tässä viimeisellä 5 kerralla tapahtunut. Eli yleensä sen korkokäyrän kääntymisen jälkeen niin nähdään, että markkina kuitenkin jatkaa ylöspäin. Joskus se kääntyy suhteellisen nopeasti alaspäin jotain korkokäyrän kääntymisen jälkeen, mutta välillä ollaan menty tolleen 20, 30, jopa 40% ylöspäin, kunnes saadaan jonkunlainen merkittävä korjausliike. Et siinä mielessä tämä korkokäyrän kääntymisenkään tuijottaminen ei itsessään ole mitenkään hyvä ajoitustyökalu, mutta tämä korkokäyrä on yksi parhaista työkaluista noiden taantumien ennustamiset. Siinä mielessä kannattaa kyllä seurata, mutta tosiaan niin kuin tästä näkee, niin ajoituksen suhteen tämä on ehkä paras työkalu, mutta jos katsoo niin kuin, ja summaa kaikki näistä yhteen, nähdään, että yleensä tämä ei ollut kuitenkaan niin kuin paras aika olla tuolla osakemarkkinoilla. Et jos lasketaan kaikkien näiden vuosien kehitys yhteen, kun mennään tänne näitä kaupankäyntipäiviä eteenpäin, niin nähdään, että se tuotto on ollut suhteellisen heikko, etenkin verrattuna sitten kaikkiin muihin jaksoihin tuolla osakemarkkinoilla, kun tuotot on tuossa 700 kaupankäyntipäivän aikana kuitenkin niin kuin varmaan siellä 20% tienoilla, niin selkeästi mennään vähintäänkin flättinä, jollei pikkasen miinuksella, kun lasketaan nämä kaikki vuodet tästä yhteen. Et siinä mielessä tässäkin on taas niin kuin yksi selkeä varoitussignaali siitä, että heikompia aikoja on mahdollisesti luvassa tuolla osakemarkkinoilla, vaikkakin markkina voi jatkaa vielä vaikka vuoden käytännössä ylöspäin, niin kuin tästä historiasta nähdään.
keskuspankithan on vetäneet nyt isot aseet käyttöön ja lähteneet taistelemaan inflaatiota vastaan nostamalla korkoja. Ja ylipäätään niin markkinathan ei oikeastaan odota edes inflaation olevan niin korkealla tasolla tästä vuoden päästä. Toki siinä vaikuttaa totta kai myös se, että sitten vuoden päästä niin vertailukausi on tämä hetki, jolloin nyt inflaatioluvut niin ne on aika korkealla. Juuri näin, koska teknisesti inflaatio mittaa sitä hintojen nousua vuositasolla. Eli vuoden päästä vertailukausi on tämä nykyhetki. Ja se, että inflaatio hidastuu ja on hitaampaa vuoden päästä, niin tarkoittaa sitä, että hinnathan ei absoluuttisesti laske mihinkään, vaan hinnat vaan nousee hitaammin tästä nykyhetkestä, kun mennään 12 kuukautta eteenpäin. Et siinä mielessä on niin kuin, hyvä tilanne, jos tämä ekonomistien ja markkinoiden odotus tuosta hitaammasta inflaatiosta toteutuu. Eli tässähän tämän mukaan vuoden päästä inflaatio hidastuu niin euroalueella kuin myös tuolla Yhdysvalloissa alle 3%, mikä alkaa olla jo aika lähellä sitä keskuspankkien 2% tavoitetasoa. Ja siinä mielessä se myös antaa mahdollisuuden ja vapauttaa keskuspankkien käsiä siitä, että voitaisiin toimia tarpeen tullen pikkasen elvyttävämminkin tuolla markkinoilla, mikäli tosiaankin nähdään, että se taantuma sieltä tulee ja joudutaan myös pikkasen niin kuin elvyttämään. Eli siinä mielessä tämä nykyinflaatio ja tämä korkea inflaatio on luultavasti ohimenevää ja alkaa pikkuhiljaa helpottamaan, kun tämä vahva raaka-aineiden, muiden hyödykkeiden inflaatioshokki jää peruutuspeiliin. Tämänkin suhteen tuntuu pikkasen siltä, että aletaan olemaan niin kuin siellä, että hirveästi huonommaksi tämä ei tästä enää voi mennä, koska niin moni tekijä jo tällä hetkellä niin kuin sataa ton inflaation ja nousevien hintojen laariin, että ennemminkin ollaan pikkuhiljaa menemässä niin kuin parempaan suuntaan tästä. Ja tosiaankin tähän niin kuin nyt korot on niin kuin vahvasti reagoinut myös niin kuin senkin takia, että keskuspankit on lähtenyt vahvasti taistelemaan tätä inflaatioa vastaan. Ja katsotaan korkokäyriä, jotka lähtee nousemaan sieltä nollasta ja lähtee tosi nopeasti ylöspäin. Ne näyttää ehkä pelottavilta, kun katsotaan sitä muutaman vuoden tarkasteluperiodiin. Mutta jos tuodaan asioita pikkasen taas perspektiiviin ja katsotaan tämmöistä yli 50 vuoden datasarjaa siitä, että missä nämä korot on ollut, ja tässä on tosiaankin toi Jenkkien 10-vuotinen valtionvelkakirja, niin tässä näkyy niin kuin tämän perspektiivin, että mikä tämä nykyinen korkojen nousu ja mille tasolle ollaan niin kuin noussut tuohon 2,5%, niin historiallisestihan tämä on niin kuin todella matala taso, ja ennemminkin, jos miettii niin kuin vaikka niin kuin 2000-lukuakin, niin ollaan ennemminkin tuolla keskiarvossa ja ennemminkin vielä tuolla niin kuin elvyttävällä puolella niin kuin matalissa koroissa kuin siellä niin kuin historiallisesti korkeimmissa koroissa, jotka ehkä alkaa enemmän siellä 3., 4. tai 5. sitten. No nyt kun inflaatio paikoitellen hipoo jo 10%, mikä on aika poikkeuksellinen tilanne, niin sehän ei lähtökohtaisesti ole mikään hyvä tilanne osakesijoittajille, koska sitten kun inflaatio on korkealla, niin keskuspankit alkaa nostaa korkoja, mikä ei taas sitten ole hyvä osakemarkkinoilla, niin pitäisikö osakesijoittaja jollain tapaa pelästyä tätä tilannetta? No mä oon viime aikoina niin kuin tutkinut historiasta, että niin kuin mistä se johtuu, että ne korkean inflaation ajat on ollut huonoja osakemarkkinoilla. Se johtuu nimenomaan just siitä, että koroista saa silloin yleensä korkeaa tuottoa, koska keskuspankit nostaa korkoja tosi korkealle. Silloin vaikka jos mennään tuonne 70-80-luvun vaihteeseen, niin keskuspankkien ohjauskorot oli siellä 10, 15, jopa 20%. Semmoinen ympäristö on aivan äärimmäisen huono osakkeille. Mutta jos keskuspankkien korot on kuitenkin niin kuin huomattavasti matalampana kuin inflaatio, niin se on ennemminkin taas oikeastaan aika hyvä ympäristö osakkeille. Et jos katsotaan tätä historiallista dataa siitä, että kuinka keskuspankit on taistellut inflaatioa vastaan, nähdään, että vihreällä näkyy tuo inflaatio, niin historiallisesti ohjauskorkoa on pidetty korkeammalla kuin mikä se inflaatio on sillä hetkellä ollut. Ja nyt ollaan oikeastaan niin kuin täysin päinvastaisessa tilanteessa, missä nähdään, että tämä inflaatio on huomattavasti korkeammalla kuin missä se ohjauskorko on. Nyt vaikka tiedetään, että ohjauskorkoa lähdetään nostamaan, sitä nostaa ehkä tuohon 2%, ehkä maksimissaan 3%, niin inflaatio on edelleenkin huomattavasti korkeammalla tasolla niin kuin nykyhetkellä. Ja siten se muodostaa tämän niin kuin reaalikoron, joka on huomattavasti täällä negatiivisen puolella. Oikeastaan niin kuin koskaan historiassa tämä nykyinen reaalikorko ei ole ollut näin pitkällä negatiivisena. Eli siis jos keskuspankit ei reagoi siihen inflaatioon nostamalla ohjauskorkoja sen inflaation tahdissa,
niin se voi olla niin kuin osakkeita tukeva ympäristö. Ja etenkin kun se spreadi niiden korkojen ja inflaation suhteen kasvaa näin suureksi, niin tämmöinen ympäristö on ennemminkin niin kuin osakkeita tukeva, koska nimenomaan se poistaa se vaihtoehtoisen sijoitusten niin kuin houkuttelevuuden. Eli jos mietitään niitä korkotuotteita, niin niistä käytännössä saa sitä varmasti negatiivista reaalituottoa, jolloin osakkeista tulee se ainut vaihtoehto. Ja huolimatta nyt siitä, että korot on ollut pienessä nousussa, kun inflaatio on ollut niin paljon vahvemmassa nousussa kuin mitä se korot on noussut, niin se on niin kuin edelleenkin pitää tämän ympäristön erittäin houkuttelevana osakkeiden suhteen. Ja siten en näkisi, että tämä nykyinen korkean inflaation ympäristö on lainkaan niin heikko osakkeille kuin mitä tämmöinen korkean inflaation ympäristö on historiassa ollut. Ja nopeasti jos katsoo vielä tästä alemmasta graafista, että milloin ollaan oltu tuolla reaaliohjauskoroissa negatiivisen puolella, niin nämä on ollut aina nousumarkkinoita, milloin niin on tapahtunut. Joo, tosiaankin yleensä tuommoinen tilanne antaa tukea sille osakemarkkinalle. Ja yksi mielenkiintoinen, mikä tuolla korkealla inflaatiolla on vaikutus tuonne pörssikursseihin, niin näkyy oikeastaan tämän esimerkin kautta. Ja otetaan vähän tämmöinen epärealistinen skenaario, jossa inflaatio on 100%, mutta se vaan selkeyttää tämän esimerkin kautta, että mitä se oikein tapahtuu. Eli meillä on yritys, joka myy tuotetta 100 eurolla, ja sen tuotteen kate on 20 euroa, eli yritys tekee käytännössä 20% tuottoa tässä esimerkissä. Ja otetaan nyt tämä inflaatio tähän mukaan, eli ollaan 100% inflaation ympäristössä, mikä tarkoittaa sitä, että yrityksen kustannukset tuplaantuu, eli ne nousee 80-160. Ja tämän 100% inflaation mukaisesti tuottojen uusi hinta on 200 euroa, ja sitten kun vähennetään noin nousseet kustannukset 60, niin päästään 40 euron voittoon. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kun tuossa aikaisemmassa ympäristössä toi kate oli 20 euroa, nyt tässä 100% inflaation vallitessa toi voitto on noussut 40 euroon. Tarkoittaa sitä, että se reaali arvohan siinä voitossa ei ole noussut mihinkään, koska rahan ostovoima on puolittunut, mutta nimellisesti se voitto on tuplaantunut. Ja sitten tässä taloustieteen arvonmäärityksen kannalta, jos lasketaan sitä yrityksen arvoa, että kuinka paljon ne voitot, mitä yritys tuottaa, niin tässä on kuitenkin tuplaantunut. Se tarkoittaa sitä, että myös nimellisesti sen yrityksen arvo on tuplaantunut tämmöisessä esimerkissä. Eli siinä missä inflaatio nostaa kaikkien hyödykkeiden ja muiden hintoja, niin se nostaa myös osakekursseja. Eli vaikka se reaaliarvo siinä yrityksessä ei muutu mihinkään, koska se rahan ostovoima on pienentynyt, niin kuitenkin se osakekurssin nimellinen arvo muuttuu. Ja tähän ei sijoittajien lompakossa tunnu sinällänsä mitenkään, koska ostovoima ei ole muuttunut mihinkään, mutta kun me tutkitaan noita graafeja, ja jos mietitään vaikka indeksien liikettä, mitä siellä tapahtuu, niin pelkästään tällä osakekurssien inflatoitumisella on myös merkitystä etenkin tämmöisen korkean inflaation ympäristössä. Ja nyt jos tosiaankin tuo inflaatio alkaa lähennellä 10% Jenkeissä, euroalueella ollaan nousemassa myös samankaltaisiin lukuihin, ja se alkaa oikeasti tuntumaan tuolla kun tarkastellaan vuositasolla graafia. Et nyt jos meillä oli esimerkki tuosta 100% inflaatiosta, missä se tuotto ja sen yrityksen arvo tuplaantuu, niin sitten tämmöisen matalamman inflaation ympäristössä vaikka 10%, niin meillä on kuitenkin käytännössä 10% muutos siinä yrityksen arvossa pelkästään tämän inflaation takia tämmöisessä ympäristössä, missä sekä kustannukset että yritys pystyy nostamaan omia hintoja se 100%. Että tämäkin periaatteessa pitää ottaa huomioon, kun tarkastellaan pelkästään noita nimellisiä hintoja ja nimellisiä indeksipisteitä tuolla graafien puolella. Käteinenhän on ihan äärettömän huono vaihtoehto, varsinkin näin korkean inflaation ympäristössä, ja varmaan sekin on yksi syy, minkä takia sitten raha ylipäätään hakeutuu osakemarkkinoille. Ja nyt kun tämä sijoittaminen edes jollain tapaa pitää sen sun ostovoiman hallussa, toisin kuin se, että sä makuuttaisit sieltä rahat tilillä, niin tämä sijoittaminen on tavallaan entistä tärkeämpää nyt korkeassa inflatorisessa ympäristössä. Joo, ja tämä on yksi syy, minkä takia se raha, mikä on ehkä ollut siellä sivussa, niin hakeutuu jonkunlaisiin tuottaviin sijoituskohteisiin. Ja niin kuin äsken käytiin läpi, kun oikeastaan melkein ainut sijoituskohde, missä se ostovoima edes pysyy, tai on mahdollisuus pysyä, on nimenomaan osakkeet. Tässä on monta tekijää, jotka edelleenkin tässä tilanteessa vetää sitä rahaa tuonne osakemarkkinan puolelle. Ja vaikka tuntuu siltä, että tuo makroympäristö
näyttää niin haastavalta, niin semmoisessa tilanteessa, jossa kuitenkin niin kuin yritykset pystyisivät jonkunlaiseen edes pieneen reaalituloskasvuun, ja sitten meillä on tämä inflaatioelementti siinä mukana, sitten meillä on vielä yrityksien omien osakkeiden ostot siinä mukana, jotka käytännössä myös laskennallisesti nostaa sitä yrityksen pörssikurssin arvoa, koska kun yritykset ostaa näitä omia osakkeitaan, ne mitätöinen, osakkeiden määrä laskee, eli sen yksittäisen osakkeen arvo nousee sitä kautta. Ja myös täälläkin ollaan niin kuin ääriarvoissa siinä mielessä, että koskaan aikaisemmin historiassa yritykset ei ole ilmoittanut näin suuresta määrästä näitä omien osakkeiden ostoja, eli ne ei ole koskaan ollut niin kuin tässä mittakaavassa mitätöimässä niitä osakkeita ja sitten myös nostamassa ne osakkeiden arvoa. Niin meillä on tässä niin kuin kasassa aika monta tekijää, jotka periaatteessa taistelee sitä hidastuvaa tai potentiaalisesti hidastuvaa tuloskasvua vastaan. Ja vaikka niin kuin tuntuu siltä, että makrouutiset on tosi heikkoja ja se taantumakin saataisiin niin kuin häämöttää siellä jossain tulevaisuudessa, niin mä pystyn ainakin helposti tekemään tässä niin kuin keissin, minkä takia osakekurssit voi mennä, etenkin lyhyellä aikavälillä, mutta ehkä myös niin kuin keskipitkällä aikavälillä vielä tästä ylöspäin ja kohti niitä kaikkia aikojen huippuja. Vuoden alussa, kun viimeksi kuvattiin Titaani-jaksoa, niin sinä, Oksaharju ja Paasi olitte kaikki sitä mieltä, että vuoden loppuun mennessä pörssikurssit olisi tällainen niin kuin isossa kuvassa niin matalammalla kuin missä oltiin sillä hetkellä. Mä olin itse sitten siinä vaiheessa päätin olla Honda-mies ja sanoin, että me ollaan korkeammalla, mutta onko se nyt vaihtanut mielipidettä sen suhteen, että voitaisiko me olla sittenkin korkeammalla, varsinkin ainakin nyt tämän jakson näiden argumenttien perusteella? No periaatteessa se, mitä markkina on kertonut niin kuin hinnan kautta, Eli se vahva liike, mikä me nähtiin tuolta niin kuin vahvasti ylimyydystä tilasta, se voimakkuus, millä toi korjaus lähdettiin tekemään ylöspäin, niin kertoo sitten markkinan vahvuudesta. Mä en tiedä, jaksaako ja kantaako se vahvuus tuonne niin kuin loppuvuoteen asti, mutta ainakin lyhyellä tähtäimellä olisi niin kuin hirveän vaikea olla kovin negatiivinen tuon markkinan suhteen. Ja kuitenkin täältä löytyy niin kuin monia eri tekijöitä, jotka vielä niin kuin potentiaalisesti boostaa noita osakekursseja ja auttaa niitä ylöspäin. Ja edelleenkin me nähdään, että niin kuin, sijoittajat laajassa määrin on niin kuin tosi aktiivisia markkinoilla ja työntää uutta rahaa tuonne markkinoille sisään. Että esimerkiksi Nuudenti-asiakkaiden kesken maaliskuu oli kaikkien aikojen ostoryntäys markkinoille, että koskaan ei ole tullut niin paljon rahaa yhden kuukauden aikana sisään markkinoille kuin tuli maaliskuussa. Et vieläkään niin kuin, ei näy merkkejä siitä, että sijoittajat olisi siirtymässä niin kuin takavasemmalle, vaan rahaa tulee vielä siinä määrin markkinoille ja kuitenkin tuolla niin kuin tiettyjä toivon pilkahduksia, jotka niin kuin voi niin kuin auttaa markkinaa ylöspäin. Ja etenkin, ehkä niin kuin tärkein tekijä tässä on se, että mitä tolle sodalle Ukrainassa nyt tapahtuu. Että mikäli se niin kuin päättyisi mahdollisimman nopeasti eikä jäisi tuommoiseksi pitkäjänteiseksi, pitkäkestoiseksi taakaksi esimerkiksi niin tuon inflaatiopaineen kautta tuohon globaaliin talouteen, niin se voisi olla yksi sellainen tekijä, joka niin kuin mahdollistaisi sen markkinoiden vahvankin nousun jatkumisen tästä vielä tuonne vuoden loppuun asti vaikka esimerkiksi. Että se on yksi niin kuin selkeästi määrittävä tekijä, että mitä tuolle sodalle tapahtuu, ja sitähän ei kukaan tässä vaiheessa tiedä. Että vaikuttaa siltä, että se ei ole ainakaan ohi niin nopeasti kuin ehkä toivottiin, mutta jos siihen saadaan niin kuin nopeammalla aikataululla joku ratkaisu, kun ehkä tällä hetkellä odotetaan, niin se olisi semmoinen niin kuin tekijä. Mutta muutenkin tuolta, niin kuin tässä jaksossa käytiin läpi, niin löytyy erilaisia positiivisiakin skenaarioita tuon niin kuin kehityksen suhteen. Ja tuntuu myös siltä, että tuo sentimentti ei kuitenkaan vielä ole kääntynyt mitenkään äärimmäisen härkämäiseksi. Ja niin kuin aika harva puhuu siitä, että markkina olisi menossa uusiin huippuihin, vaikka etenkin tuolla Jenkeissä aika lähellä aletaan olemaan jo. Et siinä mielessä toi niin kuin positioituminen ja muutenkin tuo sentimentti vaikuttaa siltä, että sillä on varaa vielä parantua tuolla, vaikka ollaan nähty niin kuin näin vahva pomppu tuolla jo nyt. Ja nyt jos mä sanon, että mä oon niin kuin positiivinen markkinan suhteen, niin se ei välttämättä tarkoita myöskään sitä, että mentäisiin niin kuin joka päivä tai joka viikko ylöspäin. Varmasti nähdään niin kuin korjausliikkeet tässä, että toi niin kuin makrokuva ja kaikki muu on sen verran niin kuin negatiivinen, että isompiakin korjausliikkeitä voidaan nähdä. Mutta toi niin kuin vahva korjaus, mikä tuolla markkinalla nähtiin, etenkin siellä pinnan alla, niin oikeastaan oli jo niin puhdistava kokemus,
se kaikki supereuforisuus, joka me nähtiin esimerkiksi niin kuin viime alkuvuodesta, niin oikeastaan puhdistui tuolta markkinoilta, että kaikki ne korkealle hinnoiteltut hypeyhtiöt laski sen 70% tuolla markkinoilla ja muutenkin niin kuin nähtiin niin laajalla rintamalla oikeastaan tuommoinen markkinan alla tapahtunut karhumarkkina, että tässä ollaan niin kuin teknisesti jopa tämmöisellä niin kuin aika puhtaalla pöydällä, mistä nyt ollaan lähdetty ylöspäin. Ja nyt jos niin kuin alkaa paranemaan niin kuin nämä makrotekijät tässä ympärillä ja markkina kuitenkin katsoo sinne niin kuin 6-12 kuukautta eteenpäin, eikä vaan vella tässä niin kuin nykyhetkessä, missä uutiset on ehkä vähän negatiivisia, niin kyllä mä pystyn näkemään sen, että markkina olisi korkeammalla myös vuoden päästä kuin mistä nyt tällä hetkellä ollaan. Näiden sanojen ja mun vihreän paidan perusteella, niin eiköhän me olla alempana. No niin. Hyvät naiset ja herrat, Jukan salkku on vihdoin ja viimein plussalla. Mulla ei ole vielä, mutta katsotaan se kohta. Sulla Jukka 4 pinnaa tullut ylös. Sulla aika vahvakin pomppu tuli tuossa, kun saatiin toi pomppu ylipäätään markkinoilla. Okei, nyt se on sen jälkeen vähän rauhoittunut, mutta ilmeisesti myös rivit on hävinnyt salkusta, niin sen takia toi nousu kiitokan ei ole jatkunut. Tuliko tyhjättyä vähän liian aikaisin? Ehdottomasti jälkikäteen olisi niin kuin jälkiviisana helppo sanoa, että vitsi, kun olisi pitänyt kaikki rivit tuolla salkussa sieltä pohjalta lähtien, niin salkku olisi varmaan semmoisessa 10-15% year to date tuotossa, mutta se kun on tämmöinen treidaajan mindset ja mielellään ottaa niitä voittoja, ainakin tällä kertaa liian aikaisin, niin se rajoitti pikkasen tuottoa. Nyt on tosiaankin tyhjennellyt rivejä tuolta salkusta ja ottanut muutamia päivätreidejä tässä pitkästä aikaa. Oikeastaan ekaa kertaa tänä vuonna otin useamman päivätreidin, 3 päivätreidiä, 2 kertaa shorttasin SP15. Ne oli ihan päivätreidejä vaan, niistä tuli ihan ok tuotot, yli 50% viputuotteella. Mä otin yhden öljysortin kanssa, sekin oli 1 päivän treidi, siitäkin yli 50% tuottoa. Ja nyt tällä hetkellä ollaan taas longina SP:tä tuolla viputuotteen kautta ja siinä näyttäisi olevan 40% tuottoa tällä hetkellä. Sitten lähdin kanssa tuon Lapuolin listautumisantiin mukaan, joka päättyi tuossa hetken aikaa. Kaupankäynti alkaa ensi viikolla. Katsotaan, jos sieltä saa jonkunlaista tuottoa. Mutta muuten niin salkussa on aika hiljasta tällä hetkellä tosiaankin. Etsitään seuraavia iskun paikkoja. Koitan ottaa pikkasen aktiivisempaa treidausnäkemystä tässä salkussa kanssa nyt, niin kuin viimeisen parin viikon aikana tehnyt, kun toi alkuvuosi meni tuommoisten swing tradeien merkeissä oikeastaan, niin nyt kun ei ole niin selkeää kuvaa, että mihin niin kuin seuraavien päivien aikana toi markkina menee, ja oletan, että se ei välttämättä niin vahvasti mene kumpaakaan suuntaan, niin on hetken aikaa sivussa ja ootan semmoista niin kuin hyvän riskituottosuhteen paikkaa oikeastaan, että mistä todennäköisesti pääsisi ostamaan markkinaa, koska näkemys on ennemminkin positiivinen, mutta haluaisin nähdä taas pientä vähän isompaa korjausliikettä tuolla markkinoilla, jotta uskaltaa hyppää tuohon vahvaan nousuun mukaan. Ja se iso korjausliike olisi tässä tapauksessa ehkä semmoinen niin kuin 3%, joka saisi mut mukaan tuonne markkinoille myös niin kuin yksittäisten osakkeiden suhteen. Mutta täytyy olla siinä mielessä ihan tyytyväinen, että ollaan päästy plussalle ja salkku on tuottanut aika paljon indeksiä paremmin nyt tämän vuoden osalta ja oikeastaan niin kuin ollaan aika pitkälti tuolla kaikki aikojen huipuista on salkun suhteen. Et nyt toi 3 vuoden tuotto tuossa salkussa on yli 200%, että se on ihan mukavasti enemmän kuin indeksi, joka on tuottanut noin 60%, että 3-kertainen tuotto siihen nähden. Täytyy olla ihan tyytyväinen, vaikka parempaakin olisi ollut mahdollisuuksia, kun noita teknoosakkeita olisi pystynyt ja malttanut pitämään pikkasen pidempään tuolla salkussa. Mutta sä viimeksi kerroit, että sä lähdit lisäilemään salkkuun rivejä taas. Sulla oli hetken aikaa salkku aika tyhjänä, mutta oot päässyt nauttimaan ainakin osittain tästä kurssirallista, mitä ollaan nähty. Mulla on ollut oikeastaan nyt ongelmana se, että on ollut liian vähän tavaraa salkussa. Eli mulla on edelleenkin noin puolet käteisenä ja nyt sitten kun katsoo esimerkiksi SP500 pomppua ja omaa pomppua, niin jos olisi ollut 100-pinnainen sijoitusaste, niin toinen olisi myös ollut tupla nousu. Eli periaatteessa mulla on ollut ihan hyviä poimintoja salkussa, mutta koska siellä on ollut niin paljon käteistä jarruttamassa salkun kehitystä, niin nyt ainakin niin kuin paidastakin näkee vihreä väri ja ollaan se SP500 2 huntin yläpuolella ja näin. Mä oon asennoitunut enemmän härkämoodiin ja niin kuin ollaan aikaisemminkin puhuttu teesissä monia jaksoja, niin
nämä suhteelliset johtajat markkinoilla, eli just tyyliin nämä, mitä mulla on salkussa, nämä on ollut kovia nousijoita, niin uskon, että näillä on myös kovempi potentiaali nousta jatkossa kuin mitä markkinoilla yleisesti, niin todennäköisesti tulee ehkä lisäiltyä näihin, mitä löytyy jo salkusta, tai sitten jotain samantyyppisiä tai samoilta aloilta kautta sektoreilta, eli nämä peruskasvu, tekno, hype, hommelit, mitä nyt ylipäätään mulla on ollut aika pitkäänkin jo salkussa. Ja positiivista oli huomata ylipäätään se, että salkku ei ollut rommannut nyt tässä tänä aikana, kun on ollut pois näistä kuvioista. Eli ei ole tarvinnut mitään sen kummempaa niin kuin siivoilua tehdä salkussa nyt tänä aikana, kun on ollut taas elävien kirjoissa. Nyt kun mä rupean pikkuhiljaa lisäilemään salkun sijoitusastetta, niin toivon mukaan mä otan kiinni ton indeksin ja sitä myöten myös näillä osakepoiminnoilla pääsen indeksin yli ja ollaan sitten toivon mukaan ainakin plussan puolella vuoden loppuun mennessä. Hyvä, eli positiivisen askelmerkein kohti uutta ATH:ta. Kyllä, just näin. Ja siinä oli tämän viikon jakso tällä kertaa. Jätä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, nämä samat vanhat tutut jutut. Ja toivon mukaan nähdään ensi viikolla ihan normaaliin tapaan. Nyt mä oon ainakin suhteellisen terve, niin voidaan jatkaa tätä hommaa. Hyvä, hyviä treidejä. Ensi viikkoon, morjens. Et mitä tässä on nyt niin kuin viimeisen viikon aikana tapahtunut? Viimeisen 2 viikon aikana. Viimeisen 2 viikon? Niin, mitä tässä on? Niin, se ei ole viikko, vaan niin. Se menee 2 viikkoa sitten aikaa, jos... Joo, totta. Kyllä. Nyt tulee ajatteleeksi. Yleensä viikon välein näitä jaksoja, että jos yksi jää välistä. Niin siinä tulee 2 viikon tauko, Joo. Vaikka se on vaan viikon tauko periaatteessa. Se jää 1 viikko välistä, mutta se onkin yhtäkkiä 2 viikon tauko ajallisesti. Uskomatonta. Sherlock.